täällä kirveen mun perseeseen. Siis oota! Mikä se oli se achievementti? Play your first note. Se, että sä niinku soitat jotain vitu instrumenttia. Aa, eka kerta. Miten se tuli vasta nyt? Joo, mä tulin siitä, että me lähdettiin juokseen, mä vaan juoksen. Jätin, vittu, en mä nyt kantaakaan aiko. Ei niinku, se oli mun ruumissa sisällä. Se oli mun mahalla tyyli, vittu. Miten täällä ei oo eläimiä? Mä lähdin metsästä eläimiä, mä en oo löytänyt yhtäkään muuta kuin satana sinut, satanan possu. Kanoja! Ei ne vittu auta kyllä yhtään. Sen sitä saa, kun mä ampuu vittu kirveellä. Oh hiljaa, mä tiedän mitä mä sanoin. Instant regret. Hei, mä tän crossi itelleni, haluuks joku muu? No mäkin haluan. No tottakää. Häh, no ei vitu, kun mä oon täällä. No tottakää mä. Mä teen kananmurhaa.